Ensimmäisellä paukulla päästään liikkeelle. Tässä erässä punapaitainen juoksija lähti hyvin liikkeelle. Takasuoraan edetään. Mikko Lahtio HKV radalla 6 on erinomaisessa vauhdissa tällä hetkellä. Uloimmat radat parasta vauhtia pitävät yllä, kun loppusuora aukeaa aivan hetkisen kuluttua. Ja yleisö varmaan osaa arvostaa näitä kovia miesmännätkin juoksijoita, jotka tarttavat tämän loppusuoralle. Näin tullaan vauhdilla. Kova vauhtia Gustav Inskäte, Helsingin Sports YK, antama kuva takana juoksijoita, joka voi maksaa Mikko Lahtio toisena. Ja sitten